joulukuuta teille kaikille. Täältä taas vetuu 10. Ja tänään me avataan joulukalenteri luukku 9. Ja joo, mä huomasin, mulla oli käynyt pikku feili siinä, että oli 4. päivän intro ollut. Mitäs kutosen päivän intro, se oli siis 7. Ainoa. Sitten mulla oli käynyt semmonen feili, että mä olin unohtanut, että sitä 7, niin sitä ei määry tupessa. Tuolta tuli tämmönen. Tämmönen tuli. Nyt maistetaan. Mä oon pahoillani sitä pikkufeilistä ja siitä 7 päivää ei tullut, mutta sen mä tiedän, että se ei ollut mikään erikoinen. Tommonen. Tää näyttää jotenkin nyt hyvältä. Tai tämmöseltä, että tää sisällä voisi olla semmoista pehmeätä. Joo, tää on semmonen pehmeä karkki, että toivottavasti mä en toivo, että siellä sisällä on semmoista pehmeä, mä vaan toivon, että siellä on semmoista tyytelöä. Hyytelömäinen. Tuo on ihan hyvä. Ja se oli tämmönen lillukarkki, vai onko tää lillukarkki, joka oli todella hyvä. Härväsen 4,5/5. Se olisi 5/5, jos mulla olisi tässä vettä mukana, että mä saisin nyt juoda. Koska siitä tuli jano. Joo. Mut nyt kun katsotte, teotko kanava ja se olisi moro.